Unelmien tavoittelu ja unohtumattomat elämykset. Tämän lauseen voi tiivistää yhteen sanaan. Kalastus. Tuo sana kätkee sisäänsä paljon muutakin. Yksi pitkäaikaisimmista unelmistamme on ollut löytää yli 1,5-kiloinen harjus. Miksi juuri harjus? Ensimmäiset suurharjukset saimme jo lähes 20 vuotta sitten. Sen jälkeen kilon raja on paukkunut useaan otteeseen ja ennätyksiä on paranneltu maltillisesti vuosi toisensa jälkeen. Harjuksesta tuli ensimmäisiä selkeitä kohdekaloja perinteisen mökkikalastuksen rinnalle. Se oli ennätyskalojen tavoittelua, herkullista ruokaa ja unohtumattomia reissuja. Harjus siis muovasi meistä kalastajia, joita olemme tänä päivänä. Tästä voi jätket sit yrittää pistää paremmin. Siellä meni ensimmäinen yli kilon ylitys. Nää on näitä pikkuja. Mulla on aika hyvä kokoista harria tässä järvessä. Eka tärppi, eka kala. Täällä on jos jossain oikeesti se kuningasharjus. Voi lyhyt. Löysimme vihdoin järven, josta jo nuorina olimme kuulleet uskomattomia harjustarinoita. Jälleen oli aika lähteä tämän unelman perään. Ensimmäinen ilta Kohdejärvellä ja sanotaan, että säätiedotuksia tutkaatiin tuossa pari päivää takaperin, niin näytti aika taas katastrofaaliselta, mutta nyt näyttää aivan helkkarin hyvältä. Meillä on leiri vielä vähän tämmöisessä kaauksessa nyt. Me varmaan nyt eka laitetaan leiri pystyyn ja asiat silleen, että näyttää vähän järkevämmältä erämaasta, kun ei halua elää kuin pellossa, vaan haluaa, että kaikki näyttää siistiltä ja laitetaan kipsut ja kampsut hyvään jamaan ja aika nopeasti varmaan katsotaan tää keli, että onko tää harrikeli vai ei. Kyllä. Tiedät, sääennus oli se, että tänään ei satais, huomenna satais, mutta sen jälkeen ennustet on, että ei satais käynnössä ollenkaan. Ja ihan hyvää säätä luvattu, mutta tunnetusti käsivarsi on aika epävarma ja epävakaa paikka, joten mä en usko ennen kuin mä näen. Ja nyt mä näen, ettei saada, joten mä uskon tällä hetkellä. Katsotaan 2 tunnin päästä mikä tilanne. Tää voi muuttua nopeasti, mutta ihan kun mulla olisi tullut pisara jo. Ja pitäisikö teltta laittaa anyways niin kuin nytten kyllä mä pakko laittaa se nyt. Onko se Surskalau teltta? Tää kieli on vähän tällainen, että tää periaatteessa aika tummaa pilveä näyttää melkein, että olisi valmis satamaan minä hetkenä hyvänsä sellaisen 2 millilitraa vähintään per tunti, mutta kai se varmaan säännöstä. Tässä kohtaa pitää vielä luottaa, että ne jotain tietää, kun ne 0 milliä tähän ennusti ja aika lailla Kilpisjärvellä ajomatkallakin oli samanlaista, eikä sielläkään satanut. Saa Olavi toivoa hyvää säätä, nimittäin sanoo, että sulla on teltta jossain pakattuna. Onko se Urskalaukus? Ei se ole pakattu, enää mitä ei paska. Ei se ole, kyllä se niinku niissä kamoissa siinä oli, mutta onko kukaan sitä... Siis eikä me nyt toista kertaa voida telttaa unohtaa. Me käytiin siis hakemassa, kundit tuli hakemaan mut, ja sitten me lähdettiin vielä hakemaan siitä Olavin telttaa. Olisiko mukaan voitu jättää mukaan siihen kamoihin se teltta? Se on ollut siinä kamoissa siinä kyllä mun mielestä siinä. Missä kamoissa? Ottiko se joku autosta pois? Autossa on muista ollut siinä edessä, missä meillä on ihan kaikki muukin kama siinä. Kannatte se kopteri? En mä muista, että mä olisin kantanut sitä kopteria. Mutta kaikki ihan kamoihin sitten siirryttiin, mutta se, ei, meidän on pakko etsiä kenttää nyt jätkät. Alkukusetus Olavi, alkukusetus! No niin, klassis tällainen. Meidän pikkuveijarit täällä, Jani Laitinen, antaa parasta erämaassa. Hei. Ehkä vika kerta, kun me hymyillään tän reissulla. Mitä hyödyntää. Mutta hei, laita leiri kasaan. Laita teltta kasaan. Tuntuu ihan siltä, että Paulikin olisi reissulla mukana. Ties mistä johtuu. Se ei laittamassa telttaa. Juurikin näin. Heti on rikki ensimmäinen teltta. Keppi. Ensimmäinen teltta. Tää meni Monta meillä hyvin. on tää mukana.
Ensimmäinen 3. Soitaanko me jo kopteri hakemaan? Täällä kumminkin luovuttajat taas erämaassa. Sä otit sen numero ylös kuitenkin. Käyntikortti mukana. Kyllä. Mikä tästä? Huhujen mukaan kuulemma ei enää asia erämaa, jos luovutaan uudestaan. Otetaan huonot ja vanhat löysät lukot pois. Laitetaan uudet tilalle ja lähdetään koittaa. Meillä on teltta laitettiin pystyyn ja vähän siivoiltiin tätä meidän leiripaikkaa, että saatiin tästä miellyttävä miljöö olla ja sitten lähdetään kalaan. Meillä on jännittää itse asiassa vähän. Mielenkiintoinen järvi ja mielenkiintoista. Aika siis hyvät olosuhteet on tällä hetkellä, että on pieni tuuli ja aurinko ei paista. Luulisin, että kalat tykkää tämmöisestä ja vois tykätä meidän uistimistakin jopa ehkä. Käydään testaamassa kahluupökät. Tuo on niinku linssika täynnä pikku lentokimuuttiste. Arvatteko mitä löytyy? Lapin energiaa. Vähän huono tarkennuksen. Eiköhän se tullut selväksi. Ai että. Tämmöstä. Nyt on aika pieni. Hilla. Cloudberry. Ai. On kyllä hyvä. Ei oo muutama vuoteen saatu. Näillä on kyllä paljon energiaa näillä hauilla. 3. hauki. Siinä on kaksi samaa kirjainta kuin meidän kohdekalassa. Se ei ole ihan tarpeeksi vielä. Tää on niinku, en tiedä, ihan erilainen niinku profiili täällä järvellä, mitä ajateltiin, että tämmöiseksi niinku huippusalaseksi superpaikaksi. Tosi pieni, kohtalo jo puolessa välissä. Ihan super matala joka puolella. Vesi on nyt toisella matalalla ja se nyt ehkä vähän vaikuttaa tähän kalastukseen, mutta jotenkin niinku, en tiedä, vähän erilaiset moletit. Joo, kyllä olisi ehkä olettanut, että tää olisi niinku profiililtaan silleen vähän syvempi, mutta tää on ihan tämmönen flättipohja. Tosi outoa. Eikö se ole hauska, että ei tule liian helpolla? Joo, en mä sitä kaloja tarkoittanut, mä halukkaan ekana päivänä mitään hyvää kalaa, mutta niinku, Niin, kalastaminen on erilaista. Saa mennä kilsan tonne veteen ja silti sä oot niinku munissa vaan. Ei se haittamaan vaan. Muistatko siellä, niin kun me yksi vuosi kuvattiin, tai mä en itse asiassa ollut silloin edes mukana, mutta te kuvasitte sen Ismeten video, mistä teillä oli joulupukin pikku apuri. Ihmettelit sä yhtään, mihin se on kadonnut? Ei ole näkynyt kyllä muutamaan vuoteen. Mä luulen, että me ollaan nyt löydetty meidän joulupukin pikku apuri. Onko tää se lutra? Tää on varmaan lutra. Touhuporo. Touhuporo.
Rest in peace, Petteri. Mut joo, tää kertoo myös sen, että urpot ei oo tähän alueen kovin peto. Että täällä on joku toinen. Pitää ehkä olla varuillaan ja laittaa ruuat vähän paremmin piiloon. Eikö meillä joskus ollut puhetta, että sä haluaisit joskus nähdä karhun luonnossa? Joo, todellakin. Mä oon sitä mieltä, että mä jätän mieluummin nallen näkemättä. Että... Eikö sulla Leirissä on aika paljon nalleja muuten myös. Mä näin leirissä oli 18 nalleja jo. kansotettu paikka? No. Mut yksi nalle ei uskalla tulla, kun siellä on jo laumanalleja. Kyllä. Joo. Alfanallet Toivottavasti ei on törmätä siihen, joka teki tän. Paljon sun mittaa? Se on 43 senttiä. Se on hyvä. Hyvä ruokakala. Ensimmäinen harjus. Oikein hieno. Hienon näköinen fish. Upeat täplät on ja kaikki. Tää lähtee meillä ruuaksi. Saa nähdä mitä me tehdään tästä. Joo, rokkaa nyt. Aika sama koko. Siinä Mimmonen? lähtee joku parvi pyörimässä. Ne on aika väriarkoi. Silmä. Joo. Oliko sittenkin, näytti vähän tekeminen melkein, että makkaralla sun maistuu, mutta mikähän Kyllä. hyvä ottaa alkuun nyt näitä ruokakaloja. Joo. Sama koko. Heti seuraava heitto. Joo, näköjään toi pinkki veetty on nyt. Pistetään sekin säkkiin ja siinä on varmaan tän illan kiintiö täynnä. Ihan. Joo. Perkassa kalaamalla heittoja. Joo. Tehdään näin. Tämmönen. Janilla just tärppäsi vähän aika sitten ja Joo. nyt iskee aika lähellä rantaa ja on hyvät taistelut. Hyvän kokoinen kala. Reissu isoi. Taitaa olla vielä, joo. Nyt pitää... Mutta on hyvä ruokakoko, kun me ei haluta niitä suurkalakokoisia ottaa ruuaksi. Ei missään nimessä, tää just Optimiin. virtaa näillä. Ja hyvät, vaikka Suomessa muuten on aika kuumaa, täällä on vesi selkeästi vähän viilempää. Ihan pystyy kalatkin varmasti ihan se suht helposti vapauttaa, jos vaan tarpeeksi. Jos siitä tulee liikaa. Ei ihan kiloa, 960 grammaa. Eräksi menee vielä tässä vaiheessa reissuun. Tiedät, että täällä on tosi isoja kaloja. Ei ihan suurkala. Tosiaan meillä ei ole ruokaa vielä, niin kyllä me niinku parempi nyt varman päälle ottaa vielä nämä ruokakoon kalat. Ja... Ai että. Niinku tätä varten tänne tullaan oikeesti. Yksi hyvä kala on tullut, ruokakalat on tullut. Laittiin kalat suolaa. Nyt vedetään vielä koko siistä juussasena. Ei ehkä nyt eksoottinen herkku, mutta maistuu aika sika hyvältä. Harjusta alkoi tosiaan tulla siinä, sanotaan, että oltiin vähän yli puolet järvestä kierretty. Löydettiin sieltä semmonen syvempi reuna. Tää matala ei tuottanut tulosta oikein. Saatiin vaan muutamia haukia tästä niin sanotusta meidän puolesta. Sitten mä sain perättäisillä heitoilla ruokakalat ja sitten Olavi sai vielä vähän myöhemmin. Ja oli Janilkin taisi olla ihan pari hyvää tööttiä siellä jossain vaiheessa. Ei pysynyt. Mitä Jani, milloin sä oot viimeksi saanut yli kilo harri? Taitaa olla viimeksi kun oltiin Harjusten herraa etsimässä 4
4-5 vuotta sitten, aika pitkä aika sitten, niin silloin tuli aika montakin. Silloin mä sain mun enkkaharjuksen, joka on edelleen mun ennätys, siis kilo 250. Ja sit mä sain vielä pari semmoista kilo 160 grammasta. Eka kiloylitys oli tosiaan 2004, mä olin silloin 14. Faija otti mut mukaan Muotkatuntureelle. Sieltä sitten tuli perho, itse sitomalla perholla. Mä olin muistaakseni pyytänyt perhosidolta, se vielä lahjaksi jouluna. Sitä ennen ja pääsi sitten heti seuraavan kesän pitelee kiloharria oma sitomalla perholla ja ensimmäisellä perhositella. Se oli kyllä siistiä. Se oli tosi pitkään mun ennätys silloin. Niin, se oli käytännössä tonne asti. Joo. Siinä Kyllä. kun sä oot viimeksi rikkonut. Olavillakin aika pitkät noin harriperinteet, eikö vai? Et Inarilla junnusta asti kalastaa. Milloin sun ekat on tullut? On sit joo, kyllä tavallaan aika perinteet. Tosiaan Pauli mökille Inarijärven rannalla pääsi joskus nuorena, varmaan about 15-vuotiaan tai jotain siinä suunnilleen 15-16 eka kertaa harrin makuun niin sanotusti. Ja se oli sellainen, että se muutti kokonaan, että sen jälkeen niin kalastus on ollut elämäntapa melkein kuin vaan harrastus. Teilläkin oli ekat kiloset aika aikaisin? Joo, yllättävän aikaisin. Kun saatiin ajokortti, niin ensimmäinen juttu me tehtiin kesällä, jättiin Inarimökille Lappiin, oltiin siellä sellainen niin kuin 10 päivää kalassa veneellä ja siellä sitten meni niin kuin ekaa kertaa itsellekin kilorikki. Se oli sellainen, niin kuin, että Oskarilla, veljellä ja Paulilla ja Markolla kaikilla oli se kilo jo mennyt rikki siinä kohtaa. Mä olin niin kuin se viimeinen, joka odotti sitä kiloa, niin kyllä se oli sellainen aika iso juhla, kun se sitten meni rikki tosiaan siinä kohtaa ekaa kertaa Inarijärvelle. Ja siksi se niin nostalgian syystä myös kymppihauan kanssa teit sama, että sä haluaisit olla se viimeinen, joka saa. No, ollut välillä näissä, joskus eka jossain, mutta aika usein vika. Ensimmäinen graavikala. Onnistuu aika hyvin. Jani jätti graavikala esiin, että mulla oli tää graavipossu tässä. Näin, että mä en ole ihan vielä varma, että mitä tästä tulee nyt syötyä. Että herkkuja ehkä olisi hyvä silti säästellä vähän vielä. Täksi päiväksi oli luvattu hirveä saderintama tänne. Saa nähdä tuleeko päälle. Että me käytiin Jannin kanssa, me herättiin vähän aikaisemmin. Tänään käytiin vähän kalassa. Ja ei mitään kummempia. Yksi ruokaharri otettiin ja yksi parempi oli kiinni. Pääsi irti. Joku varmaan lähtee kellumaan kohteen. Jani lähtee renkailemaan ja me lähdetään Olavin kanssa kiertämään järveä toiseen suuntaan kuin eilen. Ehkä se on se kiertosuunta, joka todennäköisesti amatöörien kiertosuunta oli eilen ja nyt on ammattilaista. Nyt tiedetään, miten tämä homma toimii. Kyllä. Vuolta alkaa sataa, kuka tietää. Tänään on siis muutenkin eri olosuhteet kuin eilen. Se kala voi varmaan olla muuallakin. Kyllä. Kuin se, missä eilen. Koko järvi taas ympäri grindaamalla niin aika hyvin selviää. Taas toisaalta, jos tulee kalastuspotti, niin varmaan jäädään siihen. Ja jos on lähempänä meidän leiriin, niin voi olla, että ei vedätäkään koko kierrosta vaan. Vääntyneet koukut kannattaa aina saman tien vaihtaa uusiin. Tai jos näitä alkaa vääntelee takaisin, niin se vääntyy entistä helpommin sitten. Super slide. Nämä on aika ohut lankaisia ja ihan hemmetin teräviä koukkuja. Erittäin hyvin tähän ja sopii tosi hyvin tuohon BT:n perään just. Horisontissa viipyilevät pilvet loivat uhkakuvia mahdollisesta sateesta ja huonoja muistoja viime reissusta. Takaraivossa kolkutti tunne, että nyt olisi aika onnistua ja kunnolla, ennen kuin mahdollinen sade pilaisi kalastuksen pitkäksi aikaa. Oi.
Virtaa nää vähän hullu muuten kyllä. On se ihan hyvä kokoinen kyllä. On se kyllä. On se iso. Sitä ei pääse rantaan. On kyllä iso harri. On se. Jes, nätti. On se yli kilo. On se yli kilo varmaan. On se yli kilo, kun se on isompi kuin se, joka Joo, oli joo. niin lähellä se edellinen. On, todellakin. Jes. Eka merkkipaalu täältä. Otetaan nyt punnitus vielä varmuksi, ennen kuin aletaan juhlimaan. Puntari on varmaan sulla, niin Joo. ei. Hieno, oli kyllä vääntää ihan sikani kyllä nämä kalat täällä näin. Ei oo. 900. Ei ihan kilo vielä rikki. Vähän mehusteltiin liikaa äsken. Vähän nähdään joo. Tällainen kyllä sika hieno kala. Päästään se vaan vapauteen tästä. Sinne lähti. Väsys nyt on mitä on ja kala oli ton verran 5 sekuntia suunnilleen pinnan päällä, niin noi pärjää, noi selviää, kasvaa vielä isommiksi. Tää on vähän pienemmistä ne ruokakalat sitten. Hyvä startti tälle. Päivä eka sulle. Mielenkiintoista nähdä mitä Janillekin on. Kellut reikäs vähän hankala kuva. Jonkun isomman kalan kanssa siellä taisteli. Et jos oli harri, niin se oli aika megaluokkaa, ja jos oli hauki, niin se oli varmaan jotain perusluokkaa. Mitä sä luulet, että oliko se hauki vai harri? Ja Jani haavailee kalaa. Onkohan se vapa näytti olevan aika mutkalainen. Joo. Ajatelkaa, että joku on Helsingistä asti raahannut tämmöisen lätkän tänne istuinalusta. Se ei jättänyt tänne. Just se mitä Erämaa ilmeisesti hänen mielestä kaipas, mutta Kyllä. Mun mielestä se ei kaipaa sitä, siksi mä keräsin sen mukaan. ja se Jani viekin tempoa sen kalan kanssa. Joo. Nyt jo voidaan leirissä kysyä, niin mitä luulet, että onko yli kilo? Toivon kyllä, että on yli kilo. Joo. Toivotaan parasta. Toivotaan, että olisi jopa enkat, mutta se selvii vasta sitten. Mainoskatkon jälkeen. Ihan hirveän hyvin ei varmaan katsojille näin, mutta siellä se virittelee. Kyllä se vaan tänne polskiin, että saadaan kirjoittaa nopea ehkä taubiletti. Vähän nousee vähän pieni jännitys, että miten se tulee, kun kaveri kuitenkin nyt haavissa rahaa kalaa rantaa punnettavaksi. Aika kauan sen kanssa taistelee. Mitä sä nyt sanot, yli vai alle kilo? Kyllä mä sanoin, että se on yli kilo ja se toisi mitään alle kilosta tänne rantaan. Tai jos se tuo, niin se kyllä saa polskia sen kanssa takas tonne toiseen rantaan. Siellä on todennäköisesti enkät paukkunut. Tai sit se ei ole saanut punnittua, vai että se on heiluu siinä just enkoilla. Mulla ite kokemusta tuossa haavissa on mahdollista. Tuossa just saa punnittua sinne päin ainakin se vähintään. Että kyllä se niinku, jos olisi siinä just tasan kilon nurkille, musta sitäkään se olisi pakko saada 50 gramman tarkkuudella. Se on muutama, tai 50 grammaa se tarkkuus aika minkä sen saa, mutta Kyllä. 10 gramman tarkkuus tuskin olisi merkittävää, ellei nyt puhutaan oikeasti isosta. Kohta selviää. Innolla Jani odotetaan, että mitä sieltä tulee. Et ollaan kameralla kyllä speksattu kyllä nyt tässä näin. Et nyt niin koko Suomen kansa odottaa, että mitä sieltä tulee. Nyt on väsyy jalat, kun polkee tuolta täyttökyytiin tänne. Käännä vaan tänne päin. Tekin saitte pari kalaa. Joo, Minkä kokoisia? vähän 900. Ei mennyt kilo rikki vielä. Okei, nyt on sitten eka. Näyttäis se mitkä fightit? Oli aika Me muista. kuvattiin kanssa vähän, spekuloitiin. Joo, Mutta ei ehkä hirveästi nähty siltä. joo Oot sen siis, verran kaukana. siis mä kielasin, että olisi isompi. Meni jonnekin, tää niinku on mun enkka. Näyttää jotenkin nyt tästä taas pieneltä, mutta mä en tiedä paljon tää haavio, mutta se meni jonnekin, ei ihan 2 kiloa, mutta lähelle. Aivan. Ei toi nyt. Sitten ollaan kyllä ollaan koko porukan enkoskiin, sanotaan näin. Joo, siis kyllä tää oli ainakin mun mielestä 1300, mutta
Siis mä olin ihan varma, että nyt on se 1,5 kiloinen. Siis se vaan vääntää, rengas pyörii ympäri, kun se vääntää, se ei tule kertaakaan pintaa. Okei, mä en halunnutkaan myöskään päästä sitä pintaa, ettei pääse irti, mutta ei se myöskään halunnut tulla. Se paino vaan siellä pohjassa ja rengas pyörii liikkumaan. Se voi jumalauta, että nyt jos tää pääsee irti, niin jättää spekulaatio. Oh. Joo, tosi vaikea sanoa tästä koosta. Et Pitkältä tuntui hiton isolta. Näytti veden sisään, nyt tässä haavista vähän tuntuu koko ajan pienenevä. Mutta no onhan tää nyt iso. On se iso. On se iso. Ihan sika korkea, ei ole niin pitkä. 179, 178, 178. Oma ennätys, samalla koko porukan ennätysharjus. 1 453 senttiä. Tätä on kunnon leiritelttaelämä. Punaviiniä, saksahirven paistia. Ihan kuin joku hyvä Michelin tähden ravintola. Annokset kohillaan. No, nyt on hyvä tää. Täällä on joku uusi maku. Ota. On muuten hyvä. Tämmönen pelastaa sadepäivä. Joka vaelluksella. Pitää olla yksi tönkkä. Tästä lähin mukana. Mitä ei nyt kameralle tullut, tuossa aika kova sade oli, niin meikäläinen kanssa yritti nyt kilon, eli 1,80 kg. Ihan nätti, todella nätti harri tultaan sitellekin. 2 yli kilo harria tänään, ihan hyvä saldo. Ja totta kai kruununa porukan uusi ennätysharri, jolla pitää varmaan vähän. Saamme kippistellään sille. Kippis. Kannattaa olla nykyään laiska paska ja mennä koptereilla kohteeseen, niin voi yhtä ottaa vähän herkkuja enemmän. Minimitavoite, mutta sanotaan näin, minimitavoite on nyt täynnä. No. Reissu ei voi olla enää täydellinen floppi. Herättiin keskiviikkoaamuun nyt ja kello on 12 päivällä. Ollut aika tuulinen aamu ja ollaan vähän venytelty tätä meidän heräämistä tänne näin. Olavi lähti 10 aikaa kalaa jo tossa noin ja tuli just äsken takas tästä saatanan tuulista, että ei tuu mitään kalaa. Tuulinen keli ei vain vaikeuttanut kalastusta. Se vaikeutti kaikkea muutakin tekemistä leirissä. Onneksi tiedämme kokemuksesta, että kelit muuttuvat tunturissa nopeasti. Tässä on vähän ehkä selkeämpi kohta ja en nyt ainakaan mitään kovin sateita täytä tuolta horisontista tulevan, niin vedetään aamupalat nassuun ja lähdetään taas jo tutulla toimivaksi todetulla taktiikalla liikenteeseen, eli 1 lähtee kelluntarenkaalle ja 2 lähtee sitten kiertämään järveä ja nyt Olavi vuoro ottaa kelluntarengas haltuun ja katsoo, että osaako se löytää sillä myöskin kunnon harjusten herroja.
Päivän eka kala, olisiko ollut 3. heitto, niin mä näin, että seuras joku hahmo ja katselin vähän minne päin se lähti ja heitin uuden ja sinne suuntaan. Mä veikkasinkin, että hyvällä todennäköisyydellä tämän saisi isketä. Yes. Go! Häntä vaan heilukoi niin innoissa, että pääsi vapauteen. Minä, Teo ja Hyttyset lähdettiin rantoja pitkin. Ja Olavi vetää nyt tuolla sitten kellunta rengassettiä. Se on ainakin, me ollaan nähty tuosta rannalta ennen kuin me päästiin Teonkaan liikkeelle, niin ainakin 3 kalaa me ollaan nähty, että Olavi siellä väsyttää. Ja mitä tää oli tosiaan, tuli äsken 3. heitolla, että täällä voi olla ihan ok syönti nyt. Eikö jatketa viskoamista? Tsekka. Ollut tulikuuma alue tuo 7 harria taas vaissu ylhäällä ja 2 varmasti yli kiloa ja nyt mulla on 1 haavis, mä veikkaan, että mennään yli kilo tämänkin kohdalla. Niin. Ja aika kovaa jälkeä tullut nyt. 1,2. Kilo 210 grammaa. Onneen. Taitaa olla toiksi iso harri, mitä mä ikin saanut. Hyvä Olavi. Aika nätti. No mutta tässä eiköhän jatketa, yritetään saada. 3 yli kilosta tullut jo tänään. Tuntuu, että Ei ole sairasvuoro käynnissä renkaa. Mitä? Ei ole sairasvuoro käynnissä renkaa. Joo, 7 kalata. Tää on tässä renkaas, kun verrattuna, ettei tarvitse kävellä, kun voi vaan heittää. Sitten kun löytää kuuma-alueen, niin pystyy aika laajalta siitä alueelta. Mulla on niinku tullut melkein joka heitolla kalaa nyt. Se on sen niinku 10 heittoa varmaan tullut 3 yli kilo harria melkein. Semmosta. Mä puhkasen ton renkaan. Aina, mutta se on mun vuoro seuraa. Ja se on mun rengas. Ihan sama. Jatketaan kalastusta. Kyllä meidän täytyy vaan yrittää. Me melkein ylletään heittää sinne, minne Olavi pääsee heittämään. Toivotaan, että ne vähän kiertää kauempaa tuon Olavin. Just sen rekin päällä samaan aikaan pamahtaa viehe sua naamaan. Semi-ärsyttävää. Tässä on nyt meidän rannassa ollut varmaan ehkä 10 semmoista, että käy ihan tökkäämässä sikanopeasti ja sit vasta kun sä teet vastari, niin ei siellä ole enää mitään. Ihan suoraan kelaukseen vaan nyt. Osui vastari kohilleen ja plus miinus 100 gramman pääsi kilosta. Sitten tässä rannan siirtyy. Eikä ehtinyt tulla nauhalla. Erkele. Tämmöstä on. Tätä se on. Vähän semmoinen fiilis, että pitäisi mennä vaan leiriin odottaa omaa rengasvuoroa. Helvetti. Selvisin. Joo, elämäni rengas, että voisi sanoa näin, että 3 yli kilo harria loppujen lopuksi ja siinä on meidän susikalat kanssa. Kilo 200 isoin. Aika monta kalaa, 11 kalaa loppujen lopuksi yhteensä plus 1 hauki. Oho. Vähän rökitit meitä rannalta, me saatiin 1 harjus ja 1 hauki. Joo, Jani sanoi oma kellutrengas, että sen jälkeen, ettei se ehkä niin ylivoimainen se rengas ole, vaikkakin silloin isomman kalan sai. Niin kyllä se ehkä voi olla, että se on niin ylivoimainen. Kyllä tuossa aika monta heittoa saa
aika paljon eri alueille ja näin. Ei tos kyllä tuo rengas on tosi hyvä. Se on sitten poikien vuoro seuraavaksi. Itse joutuu vähän venttailemaan tässä. Milloin pääsee taas. Dippaus soijaa ja ääntä kohti. No, ees parempaa mitä kyllä odotin jotenkin. Anna mä arvaa. Maistuuks lapamadolta? Jaha. Jos se on, niin se on hyvä maku. Oikeesti aika hyvä. Rengassetti oli sangen onnistunut, vaikka syönti oli aika surkea. Kiitos. Näin iltaisin, että tuli yksi harjus, mutta se ylitti maagisen kilon rajan, 1,60 ja toinen kiloylitys mulle tähän reissuun ja koko porukan 6. Ja siihen päälle meillä on kuitenkin yli 900 puoltusinaa. Niin. Se on 960, se on lähellä kiloa. Että on tää kyllä aika aika omalaatuinen järvi siinä, että Me ollaan tänään siis sateen takia kalastettu vain joku 3-4 tuntia. Juu, sekin vielä. Että se yhteen 3 tunnin setti Olvi raavisi meidän enää 3 kiloa harria. Kyllä. Mutta ei mitään, tää on silti kivaa ja aina ei mun mielestä tarvii olla semmoista, että koko ajan ollaan kalassa, koska ei todellakaan. Mä oon kuullut, että saalista voi saada muualtakin. Kyllä. Me käytiin Olavin kanssa poimimassa vähän Lapin kultaa, joku 2 litraa. Se on oikeasti aika kova määrä tuollaista niinku tiltan takaa. Olavi tituleera sitten se just erämaan kokiksi ja hän meinaa pistää meille lettukestit pystyyn Lapin kullan kanssa. Teo, No. arvo mitä tuolla on. Tuolla on aurinko. Ei voi olla. Muistatko miltä se näyttää? Hyvää huomenta. Herätti aika erilaiseen keliin, mitä tähän asti muuten ollaan saatu nauttia. Eli nyt paistaa aurinko siniseltä taivaalta. Tepi vetää vielä sikeitä, Olavi lähti jo renkailemaan ja mä oon vetänyt täällä aika maittavaa aamupalaa, on keitelty
keitetty kaffea, vedetty kaakaota, sienikeittoa ja sitten vielä puuroa eilisillä hilloilla. Kohta massu täynnä ja voi itsekin lähteä kalaan. Olavi alkaakin sieltä käy tulla kohti rantaa, käydään katsomassa, että onko hän saanut mitään. Ainakin hyvää harrikeliä tää lupaisi. Mut joo. Yksi harri. Ja taas sama perus 900. Sä tuli niin kovaa, että toi haavi oli tossa. Me luultiin, että kaukaa, että sulla on haavissa kalaa. Mä olin pitu kovaa tänne, siksi me tultiin vastaan. Ei, kun Klassinen kusettaja kujani. Sitten mä tulin vaan nopea vastaan, kun mun vuoro loppui, niin mä päästään seuraava kaveri sisään. Mitä iso kala siellä oikein on? Huhhuh, pojat, aikamoinen 50 minuuttinen. Sanoisin, että semmonen 10-15 heittoa heitin. Kala oli ihan uskomattomalla purulla. Valitettavasti niin kovalla, että 3 kalaa oli vetänyt beeten silleen, että näkyi pelkkä se niinku peruke sieltä enää oli niinku aivan kurkussa vieheet. Sai 5 kalaa. Total paino 5 kalalla nopeasti laskettuna 5150 grammaa. Oho. Ja voidaan aloittaa siitä, että heti tosta ekalla heitolla, kun mä lähdin rannasta, tuli tämmönen 700 grammanen. No niin. Sitten pari heittoa sen jälkeen 950. Sitten kun mä pääsin mun lempparipaikalle, eli Niemen nokalle, käytännössä mietin, että missä kohtaa tuli se 1,4 kg. Heitin mielestäni samaan kohtaan, niin reissun toiseksi isoin kala tähän asti. Mahdollisesti ehkä jopa pisin. En ole varma. Oho. Aivan älytön evä. 260 kg. On kyllä iso evä kyllä. Sitten mun voi olla tehdä, no tää on kyllä laiha, mutta mittaukset pitää tehdä. Tää voi olla reissun pisin kala. Aika jäätävä purje kyllä. Tää on ihan sairas. $55. En uskonut haavissa, että on näin iso. Siis reippaasti pisin harri. Itse asiassa koko porukan pisin harri taitaa olla myös, mitä on saatu. No siis totta kai hito fiilis tästä kalasta, mutta me ei olla niin pituusmiehiä, me ollaan enemmän painomiehiä. Me oletettiin, että täällä 55 senttinen on niinku anyways niinku aina se 1,5 kg. Nyt jäätiin tosi paljon alle, että on älyttömän laiha kala. Harmi, että näin hieno kala otti damagea vieheestä, mutta erämaassa se ei ole onneksi niin justiinsa. Täällä kalaa riittää ja me tarvitaan sapuskaa myöskin, niin tosta saadaan maittava savuharri meille. Ai. Painoennätys, pituusennätys perättäisinä päivinä. Järvi oli tarjonnut meille tähän asti ehkä parasta harjusten kalastusta koskaan. Seuraavan aamun suunnitelma oli lähteä joelle katsomaan, pystyisikö joki tarjoamaan meille lisää yllätyksiä.
Vaikka nyt on se hetki, että jos ei oikeasti laske päiviä, niin mä menen sekaisin, että monesko päivä on, mutta kuten Tepi taas mainitaan, että 5. päivä taitaa olla. Se tarkoittaa myös sitä, että meillä on ollut jokiluvat, ainakin nyt 2 päivää meillä on ollut jo luvat joelle, mutta ei ole malttanut vielä mennä. Päästiin pitkän kävelyn jälkeen nyt eka kertaa joelle ja arvotaan kohta, että Kiva solmu tossa. Joo, mä katsoin, että pitäisiköhän vaihtaa siihen se liideri, mutta nyt pitää arvoa kohta. Keksitään kuka pääsee eka heittää ja meillä on 2 vapaa ja 3 heittäjää. Yleensä mä en ole hirveän hyvä ollut näissä arvonnoissa. Suosittelisin, että otetaan varmaan pitkä tikku, vanha kunno. Ja vielä kerran, mitä tekisit? Eli lyhin tikku on nyt paras. Joo, no niin, yes. Lyhin on tokaksi paras, se pisi on huono. Yes. Olaville pisi. No niin, ja onko oikein? Mulle toisiksi pisi. Teo saa aloittaa päätöksen. Yes! Hei, ylläri, Olavi hävisi pitkän tikun. Itse oikeesti Mä olisin voinut olla siis vapaaehtoisena itse ottaa kameravuoro eka, mutta aina halutaan arvonnat, niin mennään arvonnat. Joki ei ollut menestys. Ei ole ehkä meitä varten vielä tää jokihomma. Tärkeintä on pitää itsensä nesteytettynä ja nyt me lähdetään takas meidän leiriin päin ja toivotaan, että tuuli tyyntyisi siinä aikaa, että päästään taas kellumaan ja perhokalastamaan järvellä. Vähän päälle kilonen taitaa. 152. $3.90 eli 152 jos 3.90. Kilo 130. Kilo 130 tuli äsken tosta perho tosiaan. Kundit käveli täältä rantaa pitkään, mä tulin perholta tänne Tyynen puolelle. Ja polin semmosen pienen heinikon läpi tosta noin äsken. Mä ajattelin, että mä nakkaan perhon siitä vaan näin yli ja sit kuului semmonen pieni mulaus. Käännyin kattoon, niin perhoon viedään ja nätti harri. Kilo 130. Lähti iloisena takaisin.
Tää mikä iso varmaan. Siisti jos se hyppäis vaikka. Joku aika pieni. Puutsakaa. Boom boom. Arvaa mitä? Alfa-poikaa. Elämäni ensimmäinen perhokala. Paljon. Ai. 58 senttiä. Ei ollut. No ei niin, mutta liioittelut meni heti senttien puolelle. Noin varmaan 47 senttinen perhoavauskala. En tiedä mikä perho tää on. Valkoista ja mustaa paskaa. Klinkhammeri. Onneksi oikein hieno. Kiitos, oli kyllä hyvän näköinen taistelu. Joo, siis hyppi paljon ja pomppi. Sanotaan, että kyllä niinku, mä ymmärrän kyllä sen, että miksi porukka dikkaa perhohommista. Että olihan siinä oma fiiliksensä kyllä, että ei tonne melkein virveliä kannata ottaa. Nyt se on perhohommi. Niin kuin varsinkin kun tää on tämän verran tyyniä, niin näkee tuolla niinku ihan koko ajan. Tuolta vähän tulee nyt pilviä, että voi olla, että alkaa iltaa taas vähän enemmän tuulee, että nyt kannattaa hyödyntää tää perhojakso. Ai että. Oma perhoenkka. Kilo 230. En ottanut nyt mittaa, mutta on kyllä hieno kala. Tää voi olla itse asiassa aika pitkä kanssa. Jännä toi pyrstö ottanut vähän damakea, mutta ei ole kyllä perhojäljiltä. Ai että. On muuten sikamakeen näköinen tuossa vedessä toi kala muuten kun kattoo tästä. Joo. Aikamoista juhlaa ollut kans taas. 3 perhokalaa. Se on heti kun vähänkin tyyntyy, niin alkaa näkyä pintomisia. Heittää mustaa klinkkiä sinne, niin kyllä ne kalat ottaa. Tuossa oli eka kala 9,60, seuraava kala kilo 110 ja tuo oli kilo 230. Se oli oma perhoenkka kanssa. Ei paljon parantunut vähän, mutta on tähän sikamakeeta. Ei tätä voi sanoa oikein kuvailla. Tätä varten tänne tultiin. Miten iso teo sä luulet se on?
Tämmönen kaveri tuli tästä kotirannasta. Oma perhoenkka. Sika iso purje. Kilo 270. On kyllä ihan sikamakea. 17 vuotta sitten muistaakseni sain viimeksi perhoennätyksen ja se oli kyllä siisti rikkoa nyt täällä semipitkän odotuksen jälkeen. Ei nyt reippaasti paranneltu, mutta grammoilla. Edellinen enkka oli, olisiko se ollut kilo 200 ja nyt oli kilo 270, mikä tuli tosta noin. Ja oma sitomalla perholla kyllä. Se on siisti fiilis kyllä saada ton kokoinen kala ja hyvät fightit oli myös siinä. Että erittäin nätti. Vihdoinkin kun on semmonen paikka, missä jaksaa heittää sitä perhoa ja tietää, että on iso kalaa järvessä, niin on se kyllä eri fiilis seistä tuolla polvien myöten vedessä ja odottaa sitä yhtä pintakäyntiä, mikä tulee siihen sun perhoon. Se on kyllä hieno hetki, kun se tulee nappaa sen perhon siitä. Joo, sä saisit 8 vissiin ja mä sain sitten 9. Joo, niin menee jossain. Olisiko 6 vai 5? 6. 6 taisi olla. Eli se tekee yhteensä 9 plus 8 plus 6. Ai sait sä? No säälipiste. Eli 9,7, eli sillä se olisi sitten meillä olisi 24 yli kiloharjusta. Se on aika kova. Se on kova saldo. Ylivoimaisesti eniten meidän yhdelläkään reissulla varmaan voi olla jopa melkein tuplat. Todennäköisesti. Et siinä mielessä aika kova suoritus. Vaan 3 kalastajaa loppujen lopuksi. Jep. Vaan 1 kalastaja käytännössä. Niin. Rengas kyllä toi uuden ulottuvuuden, että ihan älytön oikeasti. Jokainen, joka menee terämaahan, jos menette kopterilla tai jollain jäänkejarkokuljetuksella, mönkkärillä sun muulla, niin ottakaa se rengas mukaan. Se on kyllä oikeasti ihan tajuttoman hyvä kyllä tällainen. Jep. Tää videon nimeksi voisi tulla 3 Guys, 1 Tire. Kyllä. Tunturijonon takaa voimistuva kopterin ääni on merkki reissun päätöksestä. Se tuo mukanaan hyvin ristiriitaiset fiilikset. Erämaasta ei haluaisi millään lähteä, mutta toisaalta kotiin on aina mukava palata. Kaikki hauska loppuu aikanaan. Pääsimme hyvin lähelle 1,5 kiloista harjusta, ja jälleen unelmat ja tarinat jäävät elämään. Aivan uskomattoman upea viikko takana, ja kalastuksellisesti mahtavinta harjuksen kalastamista koskaan, ja mahdollisesti ikinä. 55 senttiä! En uskonut haavissa, että on näin iso. Oma perhoenkka. Sika iso purje. Ei tätä voi sanoa oikein kuvailla. Täältä varten kuuluu.
vaikka erämaa ei antanut sitä päätavoitetta meille ehkä tällä kertaa, niin me ei silti lähdetä kotiin tyhjin käsin. Nimittäin me poimittiin meille matkaevääksi hilloja. Ja tässä on tämmönen teolla litra puolitoista ehkä. Tää on sellainen murto-osa mitä meillä on, että mulla on tuolla 4 litran viinitonkka täynnä hilloja, 2 litran pussi täynnä hilloja. Ja kohta meillä on vielä tämmönen 5 litra täynnä lakka hilloa ilmeisesti. Tää on vähän alkanut painumaan jo kasaan, mutta hilloja riittää. Kävipä hillo. Kävipä hillo.